No niin, moi kaikki. Mä oon Mr. Resa. Tänään pelataan randomeiden kanssa CS. Tää on mun ensimmäinen video. Mutta... Ja vähän huonolaatuinen, kun... Oho, hups, väärät meni. No siitä eka. No. Tänään vähän vaan pelataan rennosti tätä CS:ää ekassa videossa. Mutta ehdottakaa sitten kommenteissa, mitä mun pitäisi pelaa seuraavaksi. No. Kävin nyt vähän. Pääs yllättää. Ja just tuli teammate väliin. Ei nähnyt. Otetaan tossa Negevia. No onneksi tää on vasta lämmittelyä, mut... Ei tässä jaksa nyt pelaa tässä lämmittelyssä, niin... Ei jaksa pelaa lämmittelyssä, kun... Ei tästä tunnu mitään. Joo, ei tuu mitään tästä lämmittelystä. Vähän huono peliasento, niin sen takia ei tuu mitään. No onneksi peli alkaa, niin... Päästään ottaa kunnolla matsiin. Tuolta Zeus vielä ja... Pitäisikö puskea midi? Yksi fläsyy sinne ja... Mennään alle, mennään A. Eikö siis... Mennään B:lle. Sori. B:lle auttaa mun teammatei. Doesn't even clear the smoke. Siis siitä ei hävinnyt tuo smoke, niin... Heitetään tommonen sinne ja sieltä tulee vihu ja... Mennä, puskee. Puskee. Somebody. Okei, se on niin al. Ihan selvästi al. Mennä. Ja se ei nähnyt mitään. Mut joo, hävittiin eka erä. Se oli nyt eka erä, niin. Mut siis, ehdottakaa kommenteissa, mä voin pelaa War Thunder. Ajattelin ladaa Minecraftia jossain vaiheessa pelaa Minecraftia. Mut niin, joo. Sinne fläsyy sitten Aalle. Pelataan nyt vaikka yksi erää tässä. Sinne vähän savuja. Mut joo, niin. Ehdottakaa siis oikeasti mitä pitäisi pelaa seuraavassa videossa. Let's roll! Oh my god. Mä oon vielä huono tässä pelissä, mut... Mä pelaan seuraavassa videossa vaikka War Thunderia. Käviskö se? No, se on varmaan ihan hyvä peli. Mut joo. No näköjään hävittiin toinenkin erää. Joo, no nyt alkoi toinen erä. Me auttaa mun Negevillä. Annetaan terroristeille tulta munille. Mitä ihmettä tos kävi? Se huijas. Ihan selvästi huijas. Ei voi sanoa muuta kuin, että se huijas. Tai sitten, no en mä tiedä, kun se ampuu mut one shot tässä AR:llä. Mä menin sinne boksin taakse ja mä kuolin. Vai tuliko se takapäin, en mä tiedä.
Joo, mut siis... joo. Joo, ja nää plänttää tän pommin tänne näin. Siinä ne terroristit plänttäämässä pommia. Joo. Siinä on pommi. Onpa tän Beeleni. Tää on vaan tämmönen niinku... Tää on joku ministeritalo. Tää on joku Hotel Aurore. Tää on A-paikka. No, pommi on tossa noin. Kannattaisiko se purkaa? Näköjään mun tiimeetti ei osaa purkaa yhtä pommia. Ups. Ei vihuja tuolla. Jee, me voitettiin eka erää. Se oli viimeinen selviytyjä. Terroristeillakaan ei ollut ketään enää elossa. No. Tosta tommonen. En mä osaa pelaa tätä oikeesti. Ihan huono mappi siis. En mä osaa pelaa tätä mappia. Take that flashbang! Joo. Mulla ei jostain syystä toimi äänet nyt, niin Joo, mulla ei äänet toimi. Mulla ei ääniä kuulu. Mulla ei ääniä. Smoke! Mut, joo, niin. Silleen ihan hyvä peli. Joo, no. Joo, no. Siinä oli vähän tylsiä kohtia, niin leikkasin ne pois. Jos ite kyllä plänttäisin pommin, niin mä plänttäisin sen niinku... Mepä nyt tuohon nurkkaan. Se on ihan paras nurkka asialle. Tuo. Otetaan tuo ja vaikka dessu. Mennään spawn kämppimään tähän nurkkaan asiassa. Mä just totta puhuttu. No en mä nyt oikein, mä vaan ootan vähän, että mun tiimeitit menee vähän. Siis kato, mä vartioin, jos täältä yrittää tulla tältä erikoisjoukkojen aloituksesta. Joo, mä oon lovi. Mut hei, mä saisin tää tapoa. En oo niin hyvä, että mä en... Kuka nyt ei ees nurkkaa istumaan? Ei vaan. Hei, kyykkäpä nyt. Oh, come on, se pommi piti virittää sinne just toiselle. Ja tietenkin siellä on 2 vihua. Ainakin siellä sillä on. Joo, just ne vikat on siellä, tietenkin. Sieltä ylhäältä tuli se vikatiimmeitti. Joo. Me pelataan tää 1 roundi pelataan tässä nyt ainakin. Ja... Niin seuraavassa videossa mä pelaan War Thunder. Sitten mä ajattelin pelaa Minecraftia jossain kohti. Joo, ei näköjään kannata olla kavereiden kanssa samassa puhelussa. Fläsyy sinne ja... Miksi mä käänsin seläni?
Miksi mä käänsin selän? No, ihan sama, mutta joo, mä voisin vaikka pelaa raftia, aloittaa raftia jossain kohti. Se olisi varmaan ihan kiva. Pelastaa jotain Nyt varmaan tiedätte sen, missä mennään sillä lautalla siellä järvellä ja sitten järvellä siellä merellä ja mennään eri saarille ja rakennetaan juttuja, niin mä aloitan sen. Sitten Wartunterin jälkeen mä pelaan Wartunteria jossain kohti, mutta ainakin yhden videon ajan Wartunteria ja sitten joo, joo, tuli joku juttu, mut mä ajattelin pelata sitä raftia, joo. Se on semmonen ihan kiva peli. Jos joku on seurannut Lakkoa, niin Lakko teki video asiasta, tai pelistä, mutta vois itekin tehdä. Niinku ei se nyt voi olla niin huono peli, että sitä ei nyt kehtaisi tehdä videoa. Mut niin joo. Nämä terroristit ei osaa plänttää pommia oikeaan paikkaan. Ei niinku, no ne kyllä voittaa aika usein, mutta ei ne nyt osaa silleen niinku aika mun mielestä hyvään paikkaan pläntätä. Blö. Jee, mä en osaa Siinä on varmaan joku taktiikka, mutta mä en vaan osaa. Suosittelen, jos jonkun pelin ajattelitte aloittaa ja haluatte jotain ilmasta, niin se on ihan hyvä semmonen ilmaispeli, että mutta jos siis tykkäätte semmosesta nopeasta rähinästä ja semmosesta. Mut joo. Jee, voitettiin 3. erä. Tai mennä tällä AVP:llä, jos ei aukkia tuo. Mennään nyt aukilla. Tää on ehkä mun mielestä parempi tää auk. Tai niinku silleen, että täällä pääsee sille nopea poraamaan. Enhän mä siis sano, että mikään muu olisi huono, tai AVP olisi huono, mutta niinku tää on hyvä, tässä on hyvät scope ja täällä on hyvä vaan rähistä. Mun lempitaktiikka on kyllä tää itse siis flashbang. Noin.
Nyt. No,